Kaikki. Lueskelin tässä juuri kirjeitä, joita olette minulle lähettäneet. Kuten tiedätte, joulu on taas pian tulossa. Ja meillä on tonttujen kanssa vielä paljon valmisteltavaa. Olen joka vuosi todella iloinen ja yllättynyt näistä kauniista kirjeistänne. Olen huomannut, että poroni kiinnostavat teitä erittäin paljon, sillä saan jatkuvasti tuhansia kirjeitä, joissa niistä kysellään. Siksi aionkin tänään paljastaa teille muutamia salaisuuksia tästä Lapin taianomaisesta eläimestä. Tulkaapa mukaan tapaamaan porojani. Tiesittekö, että porot ovat monella tapaa hyvin taianomaisia eläimiä? Ne ovat yksi harvoista nisäkkäistä, jotka pystyvät vaihtamaan silmiensä väriä. Minäpä selitän teille, kuinka tämä on mahdollista. Talvisaikaan päivät ovat todella lyhyitä täällä Lapissa ja valoa on hyvin vähän. Nähdäkseen paremmin hämärässä, porot vaihtavat silmiensä väriä ja niiden näkökyky voi parantua jopa 1000-kertaiseksi. Uskomatonta, eikös olekin? No niin, ystävät. Saanko esitellä teille muutaman poron? Tämä tässä on Pyry. Hän on kaikista poroistani nopein, mutta samalla myös hyvin ujo ja rauhallinen. Kun Pyryn ympärillä on väkeä, se aina piiloutuu muiden porojen taakse. Tuossa on Valkeus. Se on vahva itsepäinen johtaja ja tekee aina juuri niin kuin haluaa. Muistan, miten yhtenä jouluna olimme jakamassa lahjoja ympäri Australiaa ja sille tuli kova jano. No, Valkeus päätti tulla koko matkan takaisin tänne Lappiin juomaan maagisesta suosikkijärvestään. Onneksi tähän ei tuhrautunut kuin muutama sekunti kallista aikaamme. Tämä on yksi kuuluisimmista poroistani, Tuisku. Se on ainoa poro maailmassa, joka tykkää pikkuleivistä. Joissakin maissa lapset jättävät jouluyönä minulle pikkuleipiä evääksi. Tuisku haluaa aina syödä puolet niistä. Porot täällä Lapissa ovat tavallaan puoliksi villejä eläimiä. Yleensä ne juoksevat metsissä ja löytävät itse oman ruokansa. Luonnossa niiden lempiruokaa on jäkälä ja talvella ne kaivavat sitä lumen alta. Tontut antavat poroilleni myös heinää, jotta ne saavat lisää voimia. Porojen ehdotonta suosikkiluokkaa ovat kuitenkin erilaiset sienet, joita ne täällä Lapissa mutustelevat mielissään loppukesästä ja syksyllä. Sitten on myös yksi maaginen juttu, jota porot nauttivat. Yksi porojen suurimmista salaisuuksista on
superjäkälä, joka antaa niille kyvyn lentää. Superjäkälä on samanlaista kuin tavallinen jäkälä, mutta siihen lisätään erityisiä taianomaisia aineksia. Annamme poroille superjäkälää juuri ennen joulua, jotta ne kykenevät jouluaaton ja yön maailman ympäri matkaan. Kerron teille lisää tästä huippusalaisesta asiasta joku toinen kerta. Nyt minun on aika vähän harjoittaa porojani ennen kuin joulu tulee. Muistakaa olla kiltisti. Hei hei!